Tästä se alkaa, kuulkaa. Pojat ja tytöt. Ja tykätkää ja tilatkaa mun kanava. Nyt mennään Minecraftia vihdoin ja viimein. No totta kai. Noniin. Minkähänlainen maailma tulee? Noniin. Laitetaan ääniäkin. Onko se pois päältä? Laitetaan 9. Ei tarvi olla hirveän täysillä. No niin, toivottavasti on hyvä läntäyspaikka. Ei huono. Miksi mä meinasin sanoa, että huono? Kuka haluaa huonoa ländätä? No niin, onhan tää paljon parempi kuin Fortnite. Okei. Se on tämmönen mesta, joo. Lupaavaa. Joo, järveäkin tossa on. Mulla oli sellaisia pläänejä, että seikkailen, etsin kylän, sitten mä teen kodin, sitten mä menen mainaamaan. No ensin mun pitää mennä hakkaa kiveä ja sitten mun pitää tehdä se Nether-portaali ja sitten yrittää päästä tän läpi. Mutta tervetuloa uusille. Ja tää video tulee 25. päivä elokuuta. Ja mä tätä nyt ei helmikuun, kun heinäkuun. Mikä kuukausi tää nyt on? Elokuun 2. päivä, joo. Tikkuja heti alkuun, lehmiä. Hakataanpa vähän. Noniin. Nyt ainakin voidaan aloittaa hyvin varmitkin tässä. Joo. Onkohan täällä vesitemppeli heti lähellä? Onko mulla niin hyvä sattuma? Ei mulla voi olla. No hakataan tästä nyt. Eiköhän toi riitä. Nyt mennään. No niin. Hakku ja kirves totta kai tarvii. Oi, terve! Oh my god, mitä vittu? Oh my god. Vahingossa astuin ton päälle, ton kaukosaarimen päälle. Onkohan tuolla temppeli? Hetkinen. Onks tuolla sitä harvinaista biomia? Mä en oo ihan varma. Ainakin uusia lehmiä. Ja nyt sataa täällä. Kaatamalla sataa. No niin, lehmiä. Ruokaa. Saadaan tää vesizombi heti alkuun. Kato, sieltä löytyisi kiveä. No niin, sit lähettiin. Mä en ehkä ruskea. On! Toi on sitä harvinaista. Mitä vittu? What? 2 kanaa. Okei. Mut tässä videossa on siis tarkoitus etsiä hyvä talon paikka. Ja ehkä kyläkin pitäisi löytää. Mut jos ei löydy tällä videolla, sitten joku muu kerta löytyy. Mihin ne? Ne tuli mun niin joo. Okei.
Mä oon vähän sanaton. Mikä sana on sanaton? Aavikkobiomi, normibiomi, okei. Normaali puuta. Kukkia paljon mä voisin minkä? Mä voisin tehdä vaikka oranssisängyn. Joo, ja hakata normipuuta. Koska yleensä mä synnyn tosi huonoihin ländipaikkoihin täällä. Noniin, ja kalammas, noniin. Noniin, pitäis löytää vielä 2. Okei, mä menen tänne. Heti löytyi toinen. Mutta en mä halua tappaa tätä, kun sillä on toi poikane. Sori. Pieniä ei tapeta. Mutta ekana on nyt kyllä tarkoitus tehdä sänky, että pääsee nukkuu yön. Hetkinen, tässä on viidakkokin biomi. Oh my god. Vaan ihan sanaton. Onks teillä ollut näin hyvä sattuma, että teillä on niinku aavikkobiomi ja sit teillä on normi ja oliks toi savannibiomi, mihin mä synnyin jotain sinne päin. Oh my god. Tää on kyllä hieno. Heti kiveen, noni. Tästä lähtee työkalut, noni. Heitetään vegeen noi kivihakut, ne on ihan roskaa. Koska kuka tekee kuka tekee puutarvikkeilla vittu mitään oikeesti. Ja kesän lämmöt vähän sekoittaa mun päätä silleen niinku siinä määrin, että en oikein osaa puhua, mutta joo. Ja te luulitte, siis aika monikin luuli, että mulla on kamera, mutta sori kaikille, mulla ei oikeasti mitään kameraa. Mä kuvaan kaikki videot puhelimella. Kaikki. Joka ikinen video tulee puhelimelta. Mut joo siis. Joo. Ja hyväkin, että sataa vettä, kun on ollut niin lämmintäkin ja sitten mennään tonne ylös. Onkohan siellä eka paikka? No ainakin siihen voi tehdä, kun okei, sinne meni eka. Mä sain melkein stackin. Se riittää. Riittää vallanmaan. Hetkinen. Miksi mä äsken näin, että tossa keltainen lammas? Ei toi ollut keltainen lammas. Pitää hakata dirttiä. Ei vaan muuten pääse ylös. No niin, menee nyt ylös. Tittiriri, tittiriri, tittiriri. Tum. Oho. Okei. Tuonne mä synnyin. Okei. Aha.
Anteeksi. Röyhtäsin keppejä. Kato, siinä on viidakko. Siinä on. Vois se tehdä niinku mökki puun päällekin, mutta ei, nyt tulee yö ja mulla on jo vielä sänky. Oikeesti. Come on. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Ei mä... No niin. God damn it. God damn it. Ei hitto, ei hitto. Ei hitto. Lammas. Oh my god, oh my god. Lammas, ootko kasvanut? Ei hitto, nyt alkoi kuumattaa. Oikeesti. Jos mä en nyt löyvä... Ei hemmetti, ei. Ja riipperi, ei nyt alkaa, ei saatana. No niin, mennäänpä tästä alas. No niin. Ei hemmetti. Mä olisin ei, ja skeletonilla on kultaharniska. Melkein. Ei vitsi, ei vintsi, ei vintsi. Ei, mulla ei... Just tämän takia mä halukin nukkua yö. Okei, no syödä. Syö. Mä iskin tikulla. Ei skeleton, ei... Oh my god. Ja ei vitsi. No niin. Minne suuntaan mä menen? Joo, mä menen ehkä tänne suuntaan mieluummin. Joo, todellakin menen. Siis tonne toiselle puolellekin mä olisin halunnut mennä, mutta... Ei voi kun Reaperi. Mulla ei oo mitään kamoja ja... Mä oon vähän huonossa pinteessä, kun ei oo mitään. Tai siis onhan mulla kaikkein oleelliset tavarat, mutta siis... Tarvii armoria ja sen sellaista. Ei perse, ei vitsi, perse. Meppä takaisin, mennään takaisin. Squiddy! Noniin. Täällä on pikkasen turvallisempaa. Okei. Ei ja noitakin, voi helppo. Ei. Oh my god. Ei löydy. No valvotaan sitten tää yö. Eihän tää vielä mitään verrattuna. Easy peli. Pitää vältellä kaikkia hirviöitä. Joo, ois pitänyt mennä puskeen, mutta ei mulla mitään oikein kamoja oo. Vai luuletteko te, että mä voin tappaa hirviöitä tikulla ja ilman mitään? Niin, sitähän mäkin tarvii ainakin mieka. Niin, eihän siitä tuu yhtään... Joo. Terve. Ja siinä on... Ei... Jos toi Spiderkin huomasi. Ja Reaperi, ei vitsi. No mennään tänne päin. No pitäis laittaa koordinaatit päälle. Mä laitan kohta. Okei. Hieno tähtitaivas. Ja kuu. Kaunis kuu. Okei. Joo. Tästä tulee ainakin 30 minuutin video. Toivottavasti jaksatte katsoa 30 minuutin videon. Tai jos tää on 20 minuutin kestävä, riippuu mun tilasta. Mutta... Enderportaali!
Tai siis jäänne. Kova. Sieltä saa miekan tai jotain. Älä ammo, älä, mulla ei oo mitään. Senkin saa, vai kauheeta. No niin, tässä tää vielä puuttuu, jos jousi pyssyllä ammuttais laavaa ja kaikki menee sinne niin sekajuhlimaan. Ei, joo, joo, sieltä löytyy. Ei vittu. Mene pois! Ei, no niin, päivällä pitää. Siinä on railo. Joo, siinä on tosiaankin railo. Okei. Mikä mun plääni? Syö. Hyvä. Anteeksi, jos mä huuan, anteeksi. Hetkinen. Hold up. Mikä pieni? Hetkinen, onks tuolla niitä sammakoita? Hetkinen. Onks toi sitä sama? Missä mä nytkin oon? Mä en oo varma. Mä en siis yhtään oo varma. Aurinko. Tulee jo. Ei hitto tää. No, joo, kyllä se vähän näyttää samalle biomille. No miten mä pääsen ottaa arkkuun? Jaska meinaa tulla sieltä. No niin. Jivatsam. Joo, eka tappo. Ei saatana. Ei vittu, jos mä en kuole. Älä tuu sieltä nyt. En mä pärjää 2 zombilla näillä tikuilla oikeesti. Ei vitsi. Just tän takia mä halusinkin sen. Joo. Mä en pysty nyt hirveästi kattoo, kun just tämmönen jaska voi niin mut sinne. Noniin. You can do it. Ota. No niin, mä otin. Sori jos huusin. Sori. Mut hei, tästä saa niitä. Ei ehkä tää olekaan. Minä. Mene vittuun siitä nyt. Ette tuu nyt siitä samasta nyt oikeesti. Mä haluun tappaa ton Spiderin entei. Voi herra jestas. Ja sori kerran mun kiroilu, jos joku ei kestä. Mut jos te kestätte, ihan fine. Niin sinä. Vittu saatana oikeesti. Vittu perkele. Vittu saatana oikeesti. Tää yö saa kiroilla. Syö. Älä tuu. Älä tuu nyt. Tää eka yö ihan varssi. Tai kuitenkin tää eka pelivideo on kuitenkin varssi, kun mä en nyt saa mitään aikaiseksi. Tai siis on mulla hyviä kamoja, mutta siis pitää olla vielä parempia. No niin, ehkä kyllä tässä on lähellä, kun tässä on näitä meloneitakin. Jes, aamu. No niin, nyt mä jaksan. No niin. Nyt sitten. Lammas, pelastus! Nyt on sänky vihdoin.
Mitä mä sain? Okei, joo. Otetaan noin tohon. Miekka. Noniin. Siinä on nyt hyvä. Tehdään farmiakin tässä. Mutta on hyvä aloitusvideo niinku. Joo. Okei, nyt mä laitan ne koordinaatit päälle. Okei. Yksi päivä selvitty. Ilman kuolematta. Nice. Kirjat tänne. Ja tuolla se portaali. Joo, tuolla on vähän huonoa ruskeaa. Nyt hakataan ruoaa. Okei. Mä teen uunin. Mä saan 2 rautaa. No melkein 3 rautaa. Yes. Ketjut. Mä voin tehdä niin totta kai. Tehdään tuommoinen. Juu. Tuommoinen. No niin. Hakataan myöhemmin sitten rautaa ja mitä nyt kaikkea muuta. Mitähän tuolla hylyssä? No niin, onko siellä on totta kai aarkartta? Onko siellä timanttia? Minne nyt? Miksi tää niin hidastaa mun ukko? Okei, no niin, nyt mennään. Oh yeah. No niin. Heti arkku. Onks tää se sama? Paperia. Kartta. Tuota mä en tarvii. Legit tuommoista mä en... No tuon mä voin ottaa mukaan... Mitä mä otan pois? Tuon pois. Joo. Joo, katsotaan. Joo, onks täällä oikeesti?
Minne suuntaan pitää mennä? Niin aarteessa, joo. Mä voisin tehdä tän videolla, tai siis seuraavalla videolla. Me metsästään tän aarteen ja kaivan sen ylös. Eli mä voisin vaikka tehdä... No... Mä voisin tehdä väliaikaisesti vaikka johonkin lähellä mun syntypistettä jonkun talon. Tai sit mä jatkan niistä meloneista. Joo, mä menen sinne melonipaikkaan. Tuossa se on, eli tonne suoraan. Kato! No hiiltä voi ottaa, mut muita sitten ensi videossa. Oh yeah. Okei, nyt mä teenpä tortseja. Kahdeksan. No niin. Kyllä tää tästä lähtee hyville alulle. Mä veikkaan, että mä löydän paljon hiiltä tämän sarjan aikana. Okei, ja valoa. No ihan hyvä, että mä laitoin väliaikaisen valon tuuhun. Ai niin, mä voisin heitä tuon vege. No niin, ja sitten nyt. Kiitos, Oselotti, terve. Asento, lepo. Kyllä. Hetkinen. Äsken mä katsoin, onko toi sammakko, mutta ei ollut. No niin. Vesimeloneita. Onhan tää huono ruoka, mutta siis Minecraftissa kun se vaan yhden palkin saa aikaiseksi, mutta on jotain ruokaa syötäväksi ainakin. Elämät täyteen, kiitos.
Noniin. Eli viidakkoa kohti. Tai sit mä lähden tonne suuntaan. Niin, no ehkä mä lähden mieluummin. Nyt seikkaillaan. Ja niin kohta saa nukkua taas kerran. Se on pakko tehdä. No ei tuo ollut pakko tehdä, vaan mun piti tehdä kartsahyppy. No niin, miksi mä lauloin tossa? Keskity peliin eikä laulamiseen nyt oikeesti. Fokus. Noniin, ylös nukkumaan. Tuohon noin. Toinen yö. Noniin. Joo. Okei. Eka yö oli farssi, mutta toinen yö ei ollut. Okei. Hakataan puuta valmiiksi, jos sitä tarvii johonkin. Tai totta kai siihen tarvii. Mitä? Mihin tarvii mitähän? Siis mä tarkoitin talon tarvii ja muihin juttuihin. No, näitä mä en tarvii. Joo, tästä mennään eteenpäin. Eteenpäin sanoo mummo lumessa. Hieno kakku. What? Hieno kaktus. You can do it. Se on pakko tehdä. Jos mä kiipeen tohon, mutta jos sieltä ei löydy mitään muuta kuin vaan tätä aavikkoa, sit mä käännyn tonne viidakon suuntaan. Mut jos on jotain, sit mä jatkan eteenpäin. Ja jos mä... Älä nyt tapata itse senkin idiootti. No niin. Come on. Häh? Täälläkin on näitä. Missä biomissa... Minkä nimisiä nyt nää oli? Siis nää... Vöytiäiset. Kuoriaiset. Siis mulla oli se nimi päässä, mut sit se unohtui. Onko tää hyvä? Onko tää hyvä? Terrakotta. Mä voin vaikka tehdä... No hakataan, jos mä teen tästä talo. Niin jos mä teen tästä talo. Ja tätäkin vois hakata.
No niin, nyt on ainakin vähän talomateriaalia. No, en mä varmaan tuota muhengosta tarvitse. No, syödään pois. No niin. Toivottavasti mä en nyt myrkyttynyt. Ei ainakaan heitä päässä. Järvi! Joo. Kyllä tää vaikuttaa, että mun pitää kääntyä ympäri. Joo. Käännytäänpä ympäri ja mennään viidakkoon. No niin, nyt ollaan viidakossa. Käymme viidakkoon vaarallisia teitä. Minecraft on yllätyksiä täynnä. Mä oon outo. Jatka tietä mihin mennään vaan. En mä tarvitse mitään mukaan. Mä oon hienoksi pukeutunut mies. En nyt sentään enää. No niin, miksi mä lauloin oikeasti? Se ei oo mikään biisi. Hei, papukaija! Hei, siellä! Hei, papukaija! Papukaija! Hei! Hei, papukaija! Missä sä on? Papukaija! Hei! Papukaija! Papukaija! Kyllä mä nyt... No joo. Siinä. Hei, sinä. Hyvät kuulijat, hyvät ystävät. Meillä on papukaija. Meillä on papukaija, hyvät katsojat, kuulijat. Mä toistin taas saman, mut silti. No niin. Nyt ei tarvi olla yksin. Come on. No, menen. Aha, täälläkin on vaan merta. Eli mä nekin synnyin saarelle. No niin. Riipperi, moro, mitä äijä? Mua ei enää pelota. Älä räjää. Ei! God damn it! Voi vitsi. Ensin mä olin iloinen, ja nyt mä oon surullinen. Kukka aukastaa mulle. Hitotetaan kiikkuttua, joku hemmetin riipperi tulee tuolta. Miksi peli? Mä teen sille haudan. Vielä joku kerta.
No, ei löytynyt kylää, koska me ollaan saaressa ilmeisesti. Ei löytynyt talon paikkaa, sellaista hienoa. Ehkä se vuori olisi ollut tosi potentiaalaiti. Siis siihen voisi tehdä se talon, tarkoitan. Ja sitten, mä en vielä tiedä, mutta siis kyllä ensi videossa on talo valmiina ja ehkä pois täältä saarelta. Tai jos mä oon saarella, mä oon tehnyt mökin ja sit mä menen luoliin videossa ja sitten joo, no katsoo mitä tässä edennetään, mutta ainakin mä oon rakentanut taloja siihen mennessä. Mutta joo, tähän yölliseen tunnelmaan ja pimennykseen tunnelmaan. Just näiden kusipäisien takia. Sinä senkin Meinaatko tulla uhkaille vai? Nää on ne tyypit, jotka ei ole tilannut mun kanavaa. Eli älkää alko ne, tilatkaa mun kanava. Eli te voitte olla... Te voitte olla supermaneja, jos te tilaatte mun kanavan. Ja ettekä muutu Reaperiksi tai Skeletoniksi. No, moikkelis.